Multa kysytään tosi usein, että mikä on mun mielestä Applen paras tuote tällä hetkellä. Ja se vastaus siihen vaihtelee, mutta jos pitäisi valita tuote, joka on vaikuttanut eniten niiden koko muuhun linjastoon viime vuosien aikana, niin se on ehdottomasti Applen iPad Pro. Vuonna 2018 Apple esitteli uudet ja täysin uudelleen muotoillut 11-tuumaisen ja 12,9-tuumaisen iPad Proon. Ja mä muistan, kun ne julkistettiin ja sitten kun mä kävin ostamaan semmoisen, kuinka ohut, kevyt, kaunis ja tehokas se laite oli. Mutta silloin oli ehkä kuitenkin vaikea ajatella, että pari vuoden sisään kaikki Apple-laitteet näyttäisi just tältä. Mä ja monet muutkin tech-arvostelijat aina valittaa niiden iPad-videoissa, että iPad tarvii paremman ohjelmiston, tiedostot, sovelluksen ja Pro-appeja, kuten Final Cut tai Adobe Software tai koodausohjelmia, kuten Xcode tai Logic äänitykseen. Mut me unohdetaan, että perusihmiset ei käytä tämmösiä vaativia luovan alan sovelluksia. Ne vaan tarvii laitteen, millä selata nettiä, katsoa elokuvia, videoita ja niin edelleen. Ja siihen käyttötarkoitukseen iPad on suoraan sanottuna täydellinen. Toki nämä tehot kaipaa jotain vähän parempaa käyttötarkoitusta, koska tästäkin löytyy Applen M1-prosessori, se sama prosessori, mikä on Applen Mac-tietokoneissa. Mutta niistä tehoista tuleekin mieleen pointti, joka on se, että siinä 2018 vuoden iPadissa oli A12X Bionic-prosessori. Ja jos mietitään laitteita, mitkä on ollut Applen historiassa mullistavia viime aikoina, iPadin lisäksi on ollut M1-Macit, ja se A12X Bionic-prosessori siinä iPad Prossa vuonna 2018 oli mun mielestä ensimmäinen ARM-piiri Applelta, joka näytti Applelle, että niiden olisi mahdollista siirtyä jossain vaiheessa Mäkeissäkin niiden omiin prosessoreihin. Eli vaikka Apple suunnittelee vuosia etukäteen tietenkin kaiken, niin mä oon sitä mieltä, että tämä A12X Bionic on osa syy siihen, miksi meillä on tänä päivänä muun muassa M1 ja M1 Pro Macit. Eli niistäkin mullistavista Apple-tuotteista me saadaan osaltaan kiittää iPadia. Ja iPad Pro on tietenkin monilla muillakin tavoilla, jopa tänä päivänä, ei vaan silloin 2018 vuonna, niin aikaansa edellä. M1:n tehot toki, myös Center Stage-kamera, joka on sinänsä pikkuittu, mutta joka puuttuu kaikista muista Apple-tuotteista kuin iPadista. Myös Mini-LED-näyttö, joka tuli iPadiin ennen jopa Mackiä. Thunderbolt-liitäntä näissä iPadeissa, USB-C, joka ei ole vieläkään iPhoneissa. Face ID, joka on iPhoneissa, mutta puuttuu kaikista Mackeistä. Kuten huomaatte, iPadissa on tosi paljon ominaisuuksia, mitä me kaivataan muihinkin Applen laitteisiin, ja se on aina ollut jotenkin niin kuin aikaansa edellä. iMacit, uusimmat MacBook Prot, uusimmat iPhoneit, ne kaikki on tehty näyttämään ihan tältä iPadilta. Eli jos mun pitäisi valita Applen paras tuote viime vuosilta, se olisi ehdottomasti iPad Pro. Toki mä toivon, että iPad saa sen paremman tiedostot sovelluksen, ne Pro-apit, toivottavasti jo iPad OS tai iOS 16 kanssa, mutta siihen asti me vaan toivotaan, että Applen paras tuote paranee entisestään. Kiitos, kun katsoit tämän pikaisen videon, missä mä puhuin vähän mun mielipiteistä iPadista, siitä, miksi se on mun mielestä Applen paras ja mullistavin tuote, vaikuttanut eniten niiden muuhun linjastoon. Me nähdään taas erittäin pian seuraavan videon parissa. Se on moro. Notorious AirPods, you know, the wireless headphones that are inspiring a joke or two online. There is something that's missing. Well, the earphone jack. Yeah. And so when you decide on what the future is, you want to get there as soon as you can.